17. Wait. Service over. Service over. 3, 4. Service over. 6, 8, 5, 7. Service over.
7, 8. Over. 9, 7. 7, 8 of all. 30 seconds, for down 30 seconds. Out. 11, 8, interval. 11, 7, 3. Oh. Service over. 8, 11. Service over, 12, 8. Service over, 9, 12. 20 seconds, 2, 20 seconds. Service over. 13, 9. 11, 8. Wait. 14, 9. 12, 8. Service over, 10, 14. Żadko, Andrew.
Heino, ball. Court number 5, men single. Luxembourg. 16-14. Service over, 15-16. 17-13. Ball. Service over, 17-16. 17-4. Game point, 17. First game on by Finland, 21-18. Center.
siellä verkossa, että sä oot heti valmis. Kun menet pelaat kerkulle, sit sä oot itse heti niin terävästi pois, että sä oot valmis niin sen nopeisiin. Maila ylhäällä valmiin, niin et sä blokkaat ne, sit se ei oikein tiedä, mitä se tekee sen jälkeen. Kun se ei pysty käyttämään niin nopeita hyödyksiä, kun sä blokkaat ne, sä oot ylhäällä sun kerkulle. Second game, love all, play. Court number two. Israel, I. Service over, one, all. Service over, 3, 2. Service over, 7-5. Oh!
9, 5, service over, 10, 6. Double. 11, 6, intervals. Courtois, 30 seconds. Courtois, 30 seconds. Eleven, six. Play. Service over, 12-7. Service over, 15-9. Service over, 16-10. Service over, 11-20.
game. Match won by Finland, 31-18, 31-11. Спасибо. Спасибо. Спасибо.